Tilaa kanava ja tykkää tästä videosta. Moikka kaikille, eli tämän päivän videossa statuksena pelata Masuvali taas, ja tää on nyt 10. osa, eli viimeksi hankittiin Ice Deflistä, mut meillä ei oikein mitään muita malmeja oo, niinpä mä ajattelin mennä hakkaamaan malmeja luolaan. Eli mainausleisulle siis. Ja noin mun kultasaappaat on aika likki, niinpä mä voisin tehdä uudet. Taisi tehdä uudet saappaat, jos nyt kultaa löytäisin. Joo, sitä voisi mennä hakkaa hoolnasta, mutta kyllä sieltä löytyy luolistakin. Ja voitais ehkä ekana mennä katsoa mun sammakkofarmia. Sitä ei ole nimittäin katsottu vähän aikaa. Mennäänpä täältä katsoa. Joo, tänne. Miksi toi yksi muuten pyölii? Heti vaan spinneli silleen vii. Ja joo, ja sille sammakko on vähän suus. Kun se pyölii vaan tulee vii. Ympylä. Ja siis nää tarvitaan nyt ekana soihtuja, koska niissä luolissa on aika pimeetä. Mä otan näistä ekana. Mulla olisi ollut muuten oikeesti. Mulla olisi ollut 27 nethelittihalkkoa. Ja nyt mä menin hankkia aina Deplis täällä jaksa. Miten mä olisin nyt unohtanut, että mulla on tota. Älä voi pee, kun mä unohdin sitä. Okei, joo. No. Mä en ole lähtenyt täällä. Niin, no voisin tehdä noista kultahousuista, koska ne on aika loppu. Katsotaan toimii, kyllä se yhdistän kultapammoleihin. Mun mielestä se ei toimi. Ei toiminut. Okei. Joo, nyt näin. Eli siis pääasiana on siis se, että se toimii vaan timanttialmoisesti, pystyy päivittämään nethelittalmoja. Mulla se olisipa hyvä, että puualmoisesti pystyisi päivittämään kivikuutioilla kivialmolit silleen ja niin edespäin. Et sitä voisi aina päivittää niinku lisää. Ja niin aina uuteen tasolle. Se olisi olla ihan kiva. Mä en pääs nukkua tää yödekaksi pois. Katsotaan täältä, koska täällä voisi olla. Kun täällä on mä myös ne tynnyleet. Niin kävän täältä katsoa, olisiko täällä soihtuja. Täällä on kuolemattomuuden totema ja yksi kulta. No täällä on soihtuja myös. Täällä on kultahalkoja kaksi myrkkuna. Oli sitä kevähän paljon. Joo. Ja mulla on semmonen asia, että siis vähän näitä niistä läpeistä tämmöset poltaat, tämmöset hienot jutut, kävin nää blogit kellä tuolta Ancient Citystä. En oo siis kuvannut sit videoa, mutta joo. Ja siis tänne maailma on tullut siis uusi tyyppi pelaava maailma, että mikä se on. No, Galevi Gamer on tullut pelaamaan tänne maailmaan myös. Se ei tällä hetkellä taida olla pelaamassa. Ainakaan mä en ole nähnyt sitä pelaamassa tällä hetkellä. Mä en ole nähnyt sitä pelaamassa vielä yhtään, mutta se on rakentanut kyllä basein tänne. Mä en nyt vaan muista, missä se oli se base. Se mun mielestä oli ehkä jossain tosi kylän läheltä jotain semmoista. Täällä löytyy aika samanlainen kuin tää, mutta vaan kivestä. Näyttää olevan joku vuoli, mikä on vähän bukannut. Nää tuu, miksi maailma on oikeasti niin joudun näköinen. Joo, ja siis se 1.20 on tulossa kohta. Odotan sitä paljon. Täältä löytyy kupalihiiltä ja... No tästä ei löydy mitään. Okei, täällä on lisää hiiltä ja kupalia. Kupalia on muuten mun lemppali malmimäläftissä, jos sillä ei oikein teekään mitään. Siinä pystyy tekemään vaan poltaita, kuutioita, kuutioita ja poltaita ja niitä. Täällä on smalakliiki. No voi leidata ainakin kyläläisten kanssa. Okei, täällä on luola. Laitan tähän vähän niinkö soistu. En halua tässä pona zombeja. Toivottavasti täällä ei muuta oo niitä zombeja. Ennen kuin lusko. Kun mun mielestä mulla on tässä mun mielestä vaikea taso helppo tai lauhallinen. Mun muistaakseni, niin zombei ei pitäisi spawnata. Koska mä en halua kuolla ihan heti vaan niille zombeille. Et se on edes
Yö joo, tässä tulee. Okei, tässä jäi leikä. Mun tuntuu vähän niin kuin siitä, että tuossa toisen puolella olisi puonannut. Joo, no sanotaan, että kupali, mutta ihan sailaan paljon näistä. Hiiltä. Lisää hiiltä. No, täällä on aika paljon malmeja. Täällä luolassa on muuten pikkusen malmeja. Täällä on lautaakin. Kultaa ei vielä löydetty yhtään. Okei, täällä on tippukiviluola. Mä haluan, että tänne käy punasompeja. Kyllä mulla taisi olla itse helpolla tässä vaikeustasolla. Niinpä tänne ehkä voisi vuonata. Tänne on ihan valma. Nää muista oikeasti enää mitään laitetaan vaikeustasolla. Joo, meillä on jo 41 kupalia. Okei, toski oli leikä. Älä jaksa. Tässä on lautaa lisää. Täällä on tippukiviluola muuten. En ole nähnyt vähän aikaa tippukiviluolia. Älä vaan. Okei. Tää jatkuu. Tää ei ole onneksi tippukiviluola aina. Että niitä ei voi tippua mun päälle niitä tippukiviä. Okei, tuolla hohtaa joku. Olisiko laavapooli? En ole löytänyt vielä yhtään timanttia. Laavapoolin lähellä yleisin tulee timanttia. Että silleen. Laavapoolin vielä yleensä puunaa timanttia. Ja nyt täällä sitä timanttia onkin. Jee, nyt saatiin ainakin timanttia vähän. Eka timantit tässä maailmassa hulvaisajassa. Mitä en niinku hakannut. Eka timantit niinku tässä niinku mun maailmassa hulvaisajassa. Ja otan liskin ja menen tonne laavaan. Ja mä otan ne sieltä laavasta. Mä en tajua, onko tää nyt mikään hirveä hyvä idea. Pitäis nyt hyppää. Okei, no otan sen laudan, jonne sain sen. No, ainakaan mennyt lähellä kuolemaan. Mun on semmoinen hyvät almanit. Nää almanit julkoht niinku vähän niinku menee likki. Valtikö ne mun housut? Ja nää haluaisin ehtiä koljaa ne housut. Hei. Miten nää oli niin pöljä? Mä en tajunnut, että mä voisin hakata tästä tätä mukulakiveä ja plikata tähän tälleen. Näin, ja sit hakata. Miten mä en tullut ajatelleeksi. Välillä mut vähän niinku unohtuu asioita. Miten noin? Joo, mutta hakataan tästä ja ulos päästään vähän nopeammin. Heitänpä sitä tulha kivi pois. Tuonne vaan laavaa. Joo. Nyt saatiin ainakin possu. Possu, mitä se vähän niinku killaa sut. Nyt mä saan sit luokaa. Okei, mun tuntuu siitä, että ne on jotenkin kolmepäinen kana. Tai kolme kanaa kiinni toisistaan, mikä näytti. Joo, nää instakillä lähti tällä hetkellä täällä vaan polukkaa. Mä tuntuu, että onko possut oikeesti vahvempi kuin noi lampaat ja kanat näköjään on. Joo, possut on voimakkaampi kuin kanat ja noi. Aika ihme. Mä en tiennyt sitä, että no täällä on hevosia, kuinka kauan, mitä, syön vähän. Okei, mä pystyn latsastamaan sillä. Mä en kesyttänyt sitä näköjään. Mitä latsastan sillä, mitä latsastan sillä uudestaan. Kolmas ylityt. Ei. Ei näitä ole vieläkään. Okei, nyt. Miten ne? No on aika hauska bugi, kun välillä käy silleen oikeesti, että noi hevoset, tässä se ei suostu tuo sen päälle, niin se vähän niinku jää vaan, tai klikkaile sitä koko ajan, se jää niinku ilmaan silleen niinku silleen ihahaa semmoseen asentoon, mitä kun ne pitäis ääneen. Niin sit kun se on siellä koko ajan se, nää teulastin hevonen ampumaan mau. Koska mun miehakan nimi on Mau. Ja mä en todellakaan vähän ihmettelen sitä asiaa. Mut nyt en siis voitais. Tuolla on se Kalevi Kemelin beissi tuolla. Okei, nää muistin väärin, se on täällä. Se ei ole läskä niin iso beissi kuin vielä mulla. Sillä Kalevi Kemelässä on oma talo siellä mun beissillä vielä, että sen vois pulkaa. Se voisi pulkaa, että siis menemässä katsoa kolme veisille. Ihan hieno veisi. Mennä käännyttää tältä takaa.
No, tiimitellä on aika alkukamat, täällä on vasta timanttikamat. Täällä on vähän smalakleja. Miten mä valastan siitä vähän smalakleja? Valtaan sit vähän smalakleja lulittia. Kunhan nyt sitä ei vaan kukaan ei kyllä siellä sivulla. Että mä valastin kalmekeiveniltä, okei. Okay. Kukaan ei sitten... Joo, uskon, että suunnilossa ei ole löytänyt vielä sitä nettisivua. Että semmoinen pahollettu. Siis mä sanon vielä kellan sen nettisivuun. Se on Flockdude virallinen sivu. Facebookissa. Se juttu. Mutta nyt voidaan mennä takaisin beissille. Ja mulla on aika hieno beissi. Ja mulla on kellali. Sitten tämmönen yläpaikka, missä on musiikkilevyhuone, mistä puuttui tässä yksi musiikkilevy. Ehkä sen voisi nyt vähän niinku, siinä voisi hakea nyt. No, ajattelin, että älä vaan jaksa, että Kalevi Gamel on valastunut tosta poltaan. Älä vaan sano, että se on valastunut tosta poltaan. Joo, mutta nyt mä ajattelin, että seuraavassa videossa ehkä voitais kelää vähän musiikkilevyä ja saatais niitä lisää. Mun pitää löytää niitä tunkoneissa, niitä voi löytää sen, olisi sen kissa musiikkilevyn. Mutta nyt laitetaan kamat tänne alkuun. Ja Bastionista Big Stepin mä muuten haluan, se on hyvän kuulonen, mä tykkään siitä. Laitetaan siis nyt tänne nämä kaikki. Laitan kaikki luutit tänne, mitä saatiin. Kaikki niinku malmit. Hiiltä, lasuliittia valastin. Nyt kun ei se päästys vaan, että... Joo. Ja 5 timanttia. Eli ihan hyvin saatiin timanttia. Soittu jäi 10 ja 55. Voin laittaa muuten ne samaan stackiin. Mieluummin. Vaikka tähän samaan stackiin. Mulla jäi stackia 1 soihtu. 1 soihtu. Mut joo. Tää video on nyt tässä. Heippa.